oon menossa nyt kotiin päin tässä iltaa katsomaan. Tuossa on ollut pitkää tontti myynnissä, mutta ei oikein tämmöinen tontille menekkiä, kun ei ole mennyt kaupaksi. Ei ole täällä oikein tontille olla mennyt. Tässä on näppärillä painat. Onpa hellävarainen ääni, niin se stoppi. Ai tuossa se lukee. Niin, että Windows 10 on Keplotelleen saatavissa 3 vuotta tukea, mutta sitä ei niinku tällaisen vasta-alkaan kannata lähteä tekemään, että jos sit ei halua konetta enemmän sekaisin. Kiitti. Että Microsoft ihan voi päättää sen, että ensi vuoden lopussa, kun tää tuki sitten aikanaan päätöksiä tulee, niin Microsoft voi päättää, että sitä niinku tukea saa lisää. Mutta mä suosittelisin suoraan niin, että ei heti ensimmäisenä lähde rohmumaan se 3 vuotta. 3 vuottahan on niin Microsoftin kautta niin maksimituki, jonka saa. Mutta sitä mä en lähtisi suoraan, niin mä en lähtisi suoraan niin havittelemaan 3 vuoden lisenssiä, koska siinä jos havittelee 3 vuoden tämmöistä päivityslisenssiä, niin sitten, ja tässä oli muuten sekin mainittuna, että sit kun sä otat sen, että sä pääset niin siihen niin sanottuun ESU-ohjelmaan, niin se päivitykset alkavat pyöriä siitä päivästä, kun sä otat sen ESUn. Eli jos sä liityt vaikka perjantaina ESUun, niin niiden päivitysten niin vastaanotto alkaa heti, mutta sä et periaatteessa sä et niitä saa heti niitä ESU-päivityksiä. Sanotaan, että sulle tulee niin että saat periaatteessa niitä päivityksiä tai sulle tulee se ESU-liittymä, mutta sä et saa niitä ESU-päivityksiä heti, että siinä on pieni viive. Että siinä kun se aktivoituu ne ESU-päivitykset, niin siinä on sanotaanko semmoinen pieni viive ennen kuin niitä tulee, että siinä on aina se, että kun se käynnistää tavallaan sen, vähän niin kuin tuotteita keräillään Temussa, niin samalla tavalla. Ja sitten kun se tuote lähtee, niin se tavallaan valmistelee sen kyseisen tavallaan tämän tällaisen päivityksen alkavaksi. Eli se laittaa sut semmoiseen ESUun jo siinä liityttäessä, että sä saat niitä päivityksiä, mutta sä et niitä saa automaattisena, vaan se, että sun täytyy oikeasti ajatella se niin, että se kestää jonkun aikaa ennen kuin se ESU sieltä aktivoituu ja ennen kuin sä sitä alat saamaan niitä päivityksiä, että siinä kestää hetki ennen kuin sä alat niitä saamaan sitten, että siinä voi tämmönen pieni olla periaatteessa semmonen, että ennen kuin ne päivitykset alkaa aktivoitua sieltä, että kyllä niitä päivityksiä sitten tulee. Ja koko ensi vuosi mennään ihan tuen piirissä sinne lokakuulle asti, eli koko vuotta ei ole päivityksiä, mutta lokakuussa tästä kun 14. päivähän se tuki nyt loppui, niin sanotaan, että se on noin vuosi, mutta koko ensi vuotta ei ole päivityksiä, eli se on siinä kun sä liityt tämmöiseen ESU-ohjelmaan, niin se näyttää sulla sen, että mihin päivään asti se kestää se ohjelma. Eli se ESU-ohjelma on tiettyyn päivään asti voimassa. Ja sen jälkeen kun se päivä tulee umpeen, tai se päivä, se on sen päivän mikä siinä sanotaan. Ja se loppuu se ESU-jäsenyys siitä ohjelmasta sen jälkeen, koska Microsofti on luvannut sulle vain tietyksi aikaa niitä päivityksiä. Että ne loppuu ne päivitykset sitten sen jälkeen, kun se ESUn päivämäärä tulee täyteen. Et voidaan sanoa näin, että ollaan vuosi vielä aika tuettuna ja ehkä voidaan vielä vuosi huokaista, mutta se menee aika äkkiä. Se on ollut tuosta 14. päivä alkaen vuosi, mutta nyt kun on jo katsotaan mones päivä tänä. Mutta nyt kun on tämä vuosi ollut tällainen mikä se on, ja nyt on jo yli 14. päivä, nyt on vissi 20. päivä tai ylikin jo. Kun 24. on perjantai, niin nyt on jo yli 20. päivä, jos väärin saa 20. Niin
nyt on enää alle vuosi niitä päivityksiä, että kannattaa niin kuin suhteuttaa se niin, että vielä vuosi on armon aikaa. Microsoft voi päättää, sitten kun vuosi on mennyt, että enää ei höltyä lisää aikaa. Että Microsoft voi päättää, sitten kun loppuu tuo tuki niin kuin silloin joulukuussa tai kun se ensi vuonna päättyy, niin Microsoft voi päättää, että enää ei ole tukea tarjolla. Et nyt jos sä haluat päivittää sen Windowsin, tai haluat niitä päivityksiä sen pari vuotta vielä, kun sitähän me mietittiin, että tarjoaako Microsoft vielä päivityksiä niin kuin pari loppuvuottakin maksutta. Kun 3 vuotta niitä päivityksiä on yhteensä, että tarjoaako Microsoft vielä 2 viimeisintä vuotta päivityksiä maksutta. Mutta se voi loppua nyt. Että tähän vuoteen voi Microsoft päättää, tai kun ensi vuosi ollaan vielä päivityksillä, Microsoft voi sitten päättää, että enää ei tule päivityksiä, että se loppu nyt, että enää ei tule päivityksiä, että se loppu nyt, että jos sä haluat vastaanottaa niitä niin sanottuja päivityksiä, niin sun täytyy rahallisesti Microsoftille maksaa, jotta sä niin sit saat niitä päivityksiä. Sun täytyy Microsoftille maksaa vähän rutosti rahaa, että saat niin sitten, se pitää maksaa se ohjelma, siitä niin kuin Security Extended ohjelmasta. Sun on maksettava Microsoftille, että saat niitä päivityksiä. Maksua vastaan tarjotaan päivityksiä, mutta sun täytyy Microsoftille aika rutosti maksaa siitä, että se suostuu tarjoamaan sulle päivityksiä. Sun on maksettava Microsoftille niistä, että saat niitä päivityksiä, että se on niinku semmonen juttu, että aika rutosti saa maksaa. Mutta toivotaan, että en joudu enää tekemään yhtäkään Windows-videota. Mä olen niin kyllästynyt jo tekemään niitä, mutta ehkä tää riitti nyt.